AP tuossa mainitsikin tämän, mistä tulen ja näin. Se, mihin me keskitytään siellä on itse asiassa niin kuin tämmöiseen, puhun siitä symbioosista. Eli siellä on aina, kun puhutaan kaupasta ja sen tekemisestä, on se sitten verkkokauppaa tai perinteistä kauppaa tai mitä se sitten ikinä onkaan, niin siellä on joka tapauksessa niin kuin 3 tekijää olemassa. Siellä ollaan me shopperit tai vaikkapa kuluttajat, jos halutaan meistä sellaista nimeä käyttää. Ja sitten siellä on se vähittäiskauppa ja sitten siellä on ne brändit. Ja muuta siellä ei itse asiassa olekaan. Eli tämä kuvahan on niin kuin hyvin yksiselitteinen ja selkeä, mutta haasteen siitä tekee tietyllä lailla se, että kaikki brändithän lähettää miljardeja viestejä joka päivä meille. Ja sitten taas toisaalta brändin pitäisi pystyä vakuuttaa se vähittäiskauppa, että juuri heidän tuotteensa ja heidän brändinsä ja heidän uutuutensa on niitä, mitä sitten siellä kaupassa pitäisi olla. On se sitten verkkokauppa tai perinteinen myymälä. Ja sitten taas, niin kuin tiedetään, niin kauppa lähestyy meitä myöskin, että tulkaapas meille, älkää menkö tonne. Ja tämän asian ympärillä me pyöritellään näitä asioita ja tämä verkkokauppa-asia, erityisesti tämä päivittäistavaran verkkokauppa, johon mä tässä esityksessä keskityn, niin liittyy tähän kuvaan hyvin vahvasti. Ja hyvä, että kaupan ihmisiä loppujen lopuksi saatiinkin paikalle pienen vänkkäämisen jälkeen sekä tonne virtuaalipuolelle että myöskin sitten läsnä tänne. Täältä näkyy varmaan paremmin, mitä seuraavaksi on tulossa. Joo. Mä puhun tästä oikeastaan niin kuin asiakaskokemuksen näkökulmasta. Ja AP:n kanssa, kun suunniteltiin tätä asiaa, että voisin tulla tänne, tehty AP:n kanssa pitkää yhteistyötä ja käyty jopa samoja kouluja, niin että otettaisiin vähän toisenlainen kulma tähän, mutta sellainen kulma, joka liittyy siitä huolimatta erityisesti tähän. Eli nämä kaikki asiat, direktiivi, mistä kuultiin aluksi, noin Sofian jutut ja Sofian tutkimusasiat, niin tavallaan tuodaan se kaupallinen näkökulma siihen rinnalle myöskin mukaan. Ja se tarkoittaa myöskin semmoista kaupallista saavutettavuutta ja kaupallista esteettömyyttä. Ja nämä 2 asiaa, mistä niin kuin pääsääntöisesti ollaan puhuttu, eli niin kuin rajoitteista ja henkilöistä, joilla on kenties joku haitta tai pysyvämpi vamma, niin sitten meillä on myöskin olemassa siitä huolimatta me kaikki ihmiset, jotka kohtaa tavallaan sellaisia niin kuin kaupallisia rajoitteita. Nämä kaikki asiathan kulminoituu oikeastaan tuohon, mitä toi kauppias nyt sitten pahvilaatikon antaa ja luovuttaa tuolle Woltin tyypille. Eli se, mistä mä puhun, on oikeastaan se, että miten me pystytään vaikuttaa sitten pahvilaatikon sisältöön. Ja tämähän pitää olla sitten kannattavaa sille kaupalle, mutta myöskin niin kuin tyydyttävää meille shoppereille ja kuluttajille. Eli tietyllä lailla niin kuin nämä esteettömyysasiat, mihin on keskitetty niin kuin aluksi tässä, niin jos ne asiat ei ole kunnossa, niin ne ei myöskään ole tuo pahvilaatikossa. Ja aika usein se pahvilaatikko voi olla myöskin tyhjä. Sitten taas toisaalta niin kuin perinteisen ajattelun kautta, että miten me saadaan tästä kokonaisuudesta niin kuin verkkokaupan näkökulmasta edelleen kannattavaa tai kannattavampaa, mitä se tänä päivänä on. Aika isoja investointeja ollaan tekemässä ja on jo tehty ja näin, niin tuolta puuttuu semmoinen 20-25, ehkä 30% ton pahvilaatikon arvosta, joka sitten olisi ehkä se palkkio siitä isosta työstä. AP pakotti mut näyttämään tällaisen, joka oli sinänsä ihan hyvä. Eli sinänsä niin kuin, mietin pitkään, että pointtaanko mä sieltä jotain juttuja tai jotain lukuja vai kyseenalaistaanko mä näitä juttuja, mutta tavallaan mä pointtasin oikeastaan sieltä 3 asiaa, mikä liittyy sitten tähän mun omaan tarinaan. Ja yksi on tämä,
mitä toi Sofia näytti ja kertoi. Tästä mulle tulee semmoinen ajatus tietyllä lailla oikeastaan tuon sivulauseen osalta, että kivijalkakaupoissa asiointi ei välttämättä ole helppoa ja verkossa asiointi mahdollistaa myös heille itsenäisen asioinnin. Tätä asiaa voi lähestyä myös vähän niin kuin käänteisesti. Eli periaatteessa se, että nämä ihmiset, joilla ei ole pysyväluonteista rajoitetta tai vammaa, niin toisaalta niin kuin, heille se asiointi siellä perinteisessä myymälässä on helppoa, mutta heillä on tällä hetkellä sellainen tilanne siellä verkon puolella, että se on itse asiassa, jos vähän kärjistä, niin vähän vaikeampaa kuin niille ihmisille, joilla on rajoite kaupallisessa mielessä. Ei tietenkään niin kuin asiakkaan ostopolun mielessä, mutta ne asiat on sellaisia, mitä se kohderyhmä ei pysty kertomaan. Se ei pysty kertomaan oikeastaan niin kuin sitä asiaa, että mitä siellä pitäisi kommunikoida, jotta se asiakaspalvelu olisi laadukkaampaa ja se kaupanteko olisi inspiroivampaa. Tämä on nyt Sofia siitä sun vanhasta esityksestä, että siksi tämä englanniksi en löytänyt sitten vielä silloin eilen tätä juttua. Tässä on yhteneväisyyksiä hyvin paljon niin kuin tähän niin sanottuun kaupalliseen saavutettavuuteen ja kaupalliseen esteettömyyteen. Et jos katsotaan asiakkaan ostopolkua tuossa, niin tuosta Efficoren tutkimuksessahan se on niin kuin selkeä asia, mihin siinä keskitettiin. Mutta siellä on paljon samoja asioita, esimerkiksi tuotteen löytäminen, sen valitseminen. Ja sitten yksi asia on taas tämä tavallaan niin kuin nämä asiat, mitkä liittyy sitten siihen niin kuin kommunikaatioon. Ja jos katsotaan Efficoren tutkimuksen seuraavaa juttua, niin kohdaksi 15 tässä kokonaisuudessa voitaisiin laittaa tämä kaupallinen saavutettavuus, eli kommunikaatio, eli markkinointiviestintä. Ja nämä asiat yhdessä, vaikka toki se kohta 15 voidaan jakaa sitten vaikka kuinka moneen osaan, mutta tavallaan se mun pointti on se, että kohdat 1-14, kun niitä tutkitaan ja lähdetään kehittämään, on äärimmäisen tärkeitä. Ja sitten jos siihen laitetaan kohta 15, niin toisaalta sitten se, että nämä kaksi asiaa yhdessä tekee siitä verkkopalvelusta semmoisen ylivoimatekijän, että se synnyttää kilpailuetua. Ja tästähän niin kuin paljon keskustellaan, niin kuin nämä te alan ydinihmiset mietitte tietyllä lailla ja pitkään niin kuin, tämmöinen pääsääntö on se, että jos kaikki verkkopalvelut suunniteltaisiin niiden ihmisten ehdoilla, joilla on haitta, rajoite tai vamma, niin silloin myös ne ihmiset, joilla näitä ominaisuuksia ei ole, niin hekin saisi niin kuin erittäin hyvää palvelua sit sen kokonaisuuden kautta, ja sehän pitää tietysti paikkansakin. No sitten voi miettiä, että kenen ehdoilla oikeasti tämä pitäisi niin kuin tehdä, niin meidän kaikkien ehdoilla tietysti. Eli tietyllä lailla niin kuin, se, mikä mun pointti on tässä, liittyy oikeastaan niin kuin näihin myynnin osa-alueisiin. Ja kaupan näkökulmasta myynti muodostuu 3 asiasta. On muodostunut yli 2000 vuotta. Ja ne asiathan itse asiassa on tietyllä, että kuinka paljon sitä porukkaa käy, kuinka usein ne ostaa ja kuinka paljon ostaa kerralla. Siitä tämä syntyy, ja niin kuin kaikki arvaa tietyllä lailla, että markkinointiviestinnällä on niin kuin iso merkitys siihen tietysti, että miten noi toteutuu, mutta sitten tällä saavutettavuudella on myöskin äärimmäisen suuri merkitys. 0 euron ostoskori saadaan helposti aikaan, jos ajatellaan, että pystytäänkö ylipäätään asioimaan siellä. Kaikki kommentit ja puheenvuorot tuossa edellisen puheenvuoron jälkeen tavallaan niin kuin vahvisti tätä. Eli jos en pysty suorittamaan ostoksia, niin asiakkaana mä putoan sieltä pois, ja kun mä putoan sieltä asiakkaana pois, niin mä en käy siellä sen enempää kuin se, mitä mä silloin kävin. Eli ollaan siellä kaupallisuuden lähteillä joka tapauksessa. Ja nämä asiat, mitä tuolla tutkimuksessa tietyllä lailla tulee ja tähän perinteiseen saavutettavuuteen liittyy, on tämä sujuvuus, tämä helppokäyttöisyys ja sitten tämä inklusiivinen asiakaskokemus, mutta myöskin se vastuullisuus. Eli tietyllä lailla se, että kaikki me täällä olijat
ja verkossa olijat ymmärretään se, että tämä on äärimmäisen vastuullista työtä, mitä me nyt niin kuin tehdään täällä ja mitä me kehitetään ja mistä me keskustellaan. Mutta sitten voi kysyä tavallaan, että mitä kaikkea se vastuullisuus itse asiassa tarkoittaa. Onko olemassa jotain kaupallista vastuullisuutta näiden perusvastuullisuusasioiden lisäksi? Eli vastuullisuuteenhan liittyy näin niin kuin, yleistään etiikka, moraali, viherpesu, tämä saavutettavuus, mistä me puhutaan, se on asia. Ja ministeriön daamit ensimmäisessä puheenvuorossa tavallaan niin kuin toi tavallaan niitä faktoja, niin kuin, että millä aikataululla, ketä tämä koskettaa ja näin poispäin, niin sehän on vastuutonta olla ettei sitoudu niihin sitten sillä aikataululla. Sitten puhutaan paljon myöskin niin kuin tästä työhyvinvoinnista ja siihen liittyvistä asioista. Että nämä kaikki, eli nämä asiat, mistä me puhutaan, niin istuu tuonne joukkoon hirveän hyvin. Ne on aivan yhtä tärkeitä. Mutta myös asiakaspalvelu on tietyllä lailla niin kuin vastuullista kaupallisessa mielessä. Ja sitten kun katsotaan sitä, niin kuin, sitä kautta ja näin poispäin, niin nämä samat asiat, nämä asiakasmäärät, nämä ostouseus on siellä edelleen olemassa, mutta sitten siellä on tämä kertaostos sellainen, mikä sieltä niin kuin päivittäistavaran verkkokaupan ostoskorista tällä hetkellä puuttuu. Ja niin kuin mä aikaisemmin totesinkin, miten siihen pystytään vaikuttaa kehittämällä näitä asioita, mistä täällä puhutaan, ja sitten kehittämällä markkinointiviestintää. Eli niiden yhteissummana syntyy tietyllä lailla se kaikille kannattavampi niin kuin kokonaisuus. Sitten taas markkinointiviestinnän näkökulmasta verrattuna esimerkiksi tuohon Sofian esittämään tutkimukseen, niin tietyllä lailla se, että siellä on paljon sudenkuoppia, niin kuin nähtiin ja kuultiin. Aika yllättäviäkin juttuja, ei voi pankkeja valita ja niin edespäin ja niin edespäin. Ja silloinhan päästään siihen, että ostotapahtuma ei etene, eikä useasti voi siellä käydä ollenkaan sitten. Mutta sitten taas niin kuin kaupan näkökulmasta ja kaupallisen saavutettavuuden näkökulmasta, jos halutaan lisää asiakasmääriä, niin silloinhan me kommunikoidaan. Tule meille, älä mene tuonne, osta tätä, vaikka et sitä tarvitsekaan. Ostouseus on taas sitä, että me aktivoidaan. Kävit eilen kaupassa, ei se mitään tule tänäänkin, koska suklaapatukat ovat hyvän makuisia ja sinä tarvitset niitä, vaikka et tarvitsekaan. Kertaostos on tavallaan niin kuin, se on jännä näkökulma tässä se, että mitä suuremmaksi se ostoskori saadaan, niin tietyllä lailla siihen liittyy aina tämä helpottaminen. Ja tämä helpottaminenhan on tavallaan myöskin sitä, mitä niin kuin perinteisesti tässä saavutettavuudessa niin kuin halutaan. Kaikki nämä Eskasen tutkimukseen liittyvät asiat, niin ne liittyy tähän helpottamiseen. Ja jännää on se, että jos kertaostosta halutaan niin kuin suurentaa, pienentää tai pitää samana, niin tämä helpottaminen liittyy myöskin sit siihen. Eli tässä on tavallaan niitä yhteneväisyyksiä sitten tässä kaupallisessa saavutettavuudessa, että tässä käytetään siitä nimeä vaikka perinteinen saavutettavuus, joka liittyy näihin direktiiviasioihin. Eli nämä toimii käsi kädessä. Eli tässä pahvilaatikon äärellä ollaan yhä edelleen. Ja jotta se olisi toisenlainen, niin nämä kaksi asiaa pitää pystyä niin kuin mielissä yhdistämään tietyllä lailla. Ja sitten taas toisaalta niin kuin se, että kun puhuttiin näistä direktiiveistä ja niihin liittyvistä asioista, niin toisaalta pitää pystyä myöskin vähän niin kuin yhtenä rintamana kommunikoida yrityksille sit siitä, että tämä on myöskin niin kuin bisnestä ja tämä mahdollistaa niin kuin sen tyyppisiä asioita. Joskus tuntuu siltä, että ei aina jaksaisi tuoda sitä bisnestä siihen mukaan, mutta joskus se on ihan hyvä tuoda. Ja se ehkä vauhdittaa myöskin niin kuin yritysten reagointia tähän asiaan. Että on nämä niin kuin ministeriöiden jutut, mutta sitten on tämä bisneskin. No kyllä me sitten lähdetään tähän. Kaupallinen saavutettavuus ja kaupallinen esteettömyys. Tuommoisia tuli kehitettyä. Noihan nyt kirjoittaa ylöskin tietyllä lailla, että nämä ei ole mitään virallista, mutta nyt ne on, kun täällä niistä niin kuin puhutaan.
Eli tämä on se kuva tavallaan, mihin niin kuin oma liiketoiminta nojaa myöskin. Eli se kaupallinen esteettömyys ja saavutettavuus tapahtuu noiden brändien, shoppereiden ja kaupan välillä. Se on kaupallista saavutettavuutta ja esteettömyyttä. Toi mun alkuperäinen otsikko itse asiassa tälle esitykselle liittyi siihen, tai vähän AP:n kanssa suunniteltiinkin ja jota mä nyt tässä toteutankin, oli tavallaan sit se, että mä tekisin johtopäätöksiä näistä tutkimustuloksista tavallaan tällä kaupallisella sektorilla. Me tehdään paljon niin kuin, erityisesti tuohon päivittäistavaran verkkokauppaan liittyen shopper-tutkimusta, niin tekee kauppakin tietyllä lailla. Mutta se, mihin me paneudutaan, on tavallaan se shopperin ostokäyttäytyminen siellä ja sitten tuoteryhmätaso ja bränditaso, jota hyvin harva sitten niinku tekee. Ja mä oon muutaman jutun pointannut niistä kaikista 10 tutkimuksista, mitä me ollaan tehty, mikä liittyy tavallaan tähän symbioosiin, mistä mä puhun. Jos haluaa kiteyttää, että mitä siihen päivittäistavaran verkkokaupan ostamiseen niin kuin liittyy, niin siihen liittyy oikeastaan, että se on rutiini, helppous ja mukavuus. Ja tuo ei välttämättä tarkoita sitä, että se on rutiininomaista, se on helppoa ja se on mukavaa, vaan noiden asioiden ympärillä sitä kehitystyötä tulisi niin kuin tehdä. Mä oon ottanut tähän niin kuin muutaman tämmöisen teesin, joka tavallaan niin kuin halunnut tuoda sellaisia, että täällä on paljon kehittämismahdollisuuksia, täällä on paljon potentiaalia yhä edelleen, kun yrityksiä ja kauppaa kiinnostaa se business. Ja myöskin sitten tavallaan tämä ministeriön puoli yhdessä. Eli vuosi sitten tehtiin fokusryhmätutkimus ja myöskin niin kuin toi kvantti, niin 70% aikoi silloin jatkaa pandemian jälkeen ostamista. En tiedä mikä luku on nyt, mutta tavallaan se kertoo siitä, että pandemian aikana totuttiin näihin juttuihin ja tämähän onkin, en tiedä kivaa, mutta ainakin rutiininomaista ja ehkä myöskin niin kuin helppoa. Eli se porukka on niin kuin olemassa yhä edelleen ja hyvinkin tärkeä. Älypuhelimeen täällä on viitattu muutamiskin yhteydessä, eli toki se pitää niin kuin perinteisen saavutettavuuden kautta huomioida, että se käytettävyys myös sillä alustalla toimii. Mä taas puhun tavallaan sit siitä, että noissa meidän tutkimuksissa niin vajaa 50% Suomessa päivittäistavaran verkkokaupassa kaikista tilauksista tehdään sitten tuolla älypuhelimella. Ja se mun pointti on sitten taas tässä se kaupallisuus. Eli se käytettävyys älypuhelimen osalta plus se kaupallisuus, että miten se kommunikaatio pystytään siinä niin kuin tekemään. Tässä on toistakymmentä eri tuoteryhmää, kun on kysytty tutkimuksesta siitä, että mitä tuoteryhmiä tyypillisesti ostat, niin siellä on hirveä vaihteluväli. Tuosta vasemmalta puuttuu niiden nimet sattuneesta syystä, mutta niin kuin näette, niin siellä on sellaisia tuoteryhmiä, joita ostetaan vain 4%, niin voidaan ajatella, että siellä on ehkä 96% potentiaalia. Tai sit ei ole, koska se voi olla, että se tuoteryhmä on semmoinen luonteeltaan, että siihen ei ehkä luoteta. Pakasteet sulaa ja leivässä on päiväysongelmia ja liha on mennyt vanhaksi ja muuta tällaista. Toisaalta siellä on sellaisia, missä on 73% ja näin poispäin. Eli tässä mä haluan tuoda tämän potentiaalin esiin. Eli kaikkea ei vielä osteta, joka ikistä tuoteryhmää. Eli meidän pitää opettaa myöskin kuluttaja sit sille, että kannattaa kaikkea ostaa, kun siihen liittyy se kaupallinen saavutettavuus. Muutama juttu vielä. Eli näitä lainalaisuuksia sit siellä, kun ollaan siellä ja on pystytty saavuttamaan tietyllä lailla niin kuin se, että hyvä, täältähän voikin ostaa, niin sitten siellä on tällaisia, että kuinka paljon me vietetään aikaa siinä äärellä, kuinka helppoa se ostaminen on, joka sitten taas liittyy näihin asioihin. Sitten on tämä inspiraatioarvo ja sen kaltaisia asioita. Et siellä on paljon tavallaan, miksi mä kutsuisin tämän emotiopuolen juttuja, mitkä liittyy kommunikaatioon ja markkinointiviestintään, jotka on aika alkeellisella tasolla vielä, ainakin tässä meidän maassa, mutta myöskin niin kuin globaalisti. Eli että miten sä saat samat elämykset sit sinne
PT-verkkokauppaan kuin sitten tuonne perinteiseen myymälään. Eli siellä on samantyyppisiä haasteita. Ja jälleen kerran nämä kaksi asiaa yhdessä on sitä oikeanlaista saavutettavuutta. Tämä on yhden esimerkin siitä. Tässä on tietyllä lailla niin kuin perinteisessä myymälässä, että kuinka suuri vaihteluväli eri tuoteryhmien heräteosto-osuudella voi olla. Siellä voi olla niin kuin, sellaisia tuoteryhmiä, jossa vain 10% on se heräteostojen osuus, 9% lukee ostoslistalla ja sitten toisessa ääripäässä ehkä 70%. Jolloin päästään niin kuin siihen, että siellä meidän ostoskorissa on niin sanottua turhaa kamaa. Joillakin enemmän, joillakin vähemmän. Harvoilla ei yhtään. Kun sitten taas täällä PT-verkkokaupassa kaikki tuoteryhmät ostetaan niin kuin todellakin suunnitelmallisesti. Ja se johtuu tavallaan siitä niin kuin alustasta, tavasta toimia ja sitten siitä kommunikaatiosta ja myöskin tästä saavutettavuudesta. Se on kehittymätöntä siellä ja siellä on tavallaan niin kuin piilee se mahdollisuus ja sitten tästä asiasta ne yritykset on kiinnostuneita. Et siellähän on niin kuin business. Miten me saadaan 30 tai 20% niin kuin sinne lisää, siitä ne on kiinnostuneita. Hoidetaan direktiiviasiat kuntoon ja kehitetään sitä kommunikaatiota. Vain 12% näissä meidän tutkimuksessa tuli, että ne ostaa enemmän tuolla PT-verkkokaupassa kuin perinteisessä myymälässä, joka on silti mun mielestä niin kuin iso luku. Millä ihmeellä siellä on kiinnitettyjä ostoskoreja, että nämä samat kamat joka kerta ja näin poispäin, mutta sielläkin on sitä potentiaalia. Ja tässä on tavallaan myöskin niin kuin se signaali sitten niin kuin sinne yrityspuolelle ja sitten sinne niin kuin direktiivimatkalle tietyllä, että kannattaako näitä juttuja alkaa laittaa jo nyt kuntoon vai vasta silloin 2029 uuden vuoden aattona kello 23.59. Mun mielestä kannattaa alkaa tekemään nyt, koska siellä myöskin niin kuin haisee sitä rahaa. Piti siitä tai ei. Pari esimerkkiä tähän loppuun itse asiassa. Eli nämä tuoteryhmät ja tuotteet, mitä sieltä pahvilaatikosta puuttuu, niin niihin liittyy tietysti totta kai se, että se kommunikaatio, mutta erityisesti tietyllä lailla niin kuin uutuudet ja sitten se tuoteryhmittely. Se vaikuttaa siihen asiaan. Se on myös tähän niin kuin, perussaavutettavuuteen niin kuin hyvin tärkeä asia. 60% ihmisistä haluaisi, että nämä uutuustuotteet olisi siellä tuoteosiossa, niin kuin ne on periaatteessa perinteisessäkin myymälässä. Eli tavallaan kun niitä uutuuksia ei kohdata, niin siitä ei myöskään synny sitten tätä impulsiivisuutta, ostokokemusta, asiakaspalvelua eikä inspiraatiota. Se on hyvä asiakaspalvelu, jos kerrotaan, että meillä on tämmöinen uutuustuote, joka nyt telkkarissa pyörii ja näin poispäin. Parempaan suuntaan on menty, eli tietyllä lailla niin kun näitä alustoja on kehitetty ja näin, ne on niin kuin kaupallisemman näköisiä ja näin, mutta siitä huolimatta ehkä se kuluttaja kuitenkin haluaisi kohdata ne siellä sitten itse tuoteryhmässä. Toinen on se, että onko tämä tuoteryhmäjaottelu samanlainen siellä perinteisessä myymälässä kuin sitten siellä verkossa. Tuleeko siitä jonkinnäköinen niin kuin eroavaisuus, niin meidän tutkimusten mukaan niin, tietyiltä osin on eroavaisuuksia, että miten ihmiset haluaa kohdata ne, mutta ihmisiltähän ei välttämättä tarvitse kysyä, ihmisiä voi opettaa siihen, että näin tämä menee. Ja sitten kun katsoo näitä eri toteutuksia, myöskin tuonne Norjan suunnalla, niin tietyllä lailla niin kuin, vaikea aina niin kuin miettiä, että mikä niissä on niin kuin logiikka siellä. Et tietyllä lailla siellähän on paljon mahdollisuuksia. Myydyimmät tuotteet, halutaan tietyt brändit sinne ensimmäiseksi, aakkosjärjestys, kaupan omat merkit, hinnat, mitä ikinä tahansa. Niin tämä on myöskin tärkeää tässä perinteisessä saavutettavuudessa että tässä kaupallisessa saavutettavuudessa. Hyvä. Aikaa 5 minuuttia ja 54 sekuntia tämän kellon mukaan. Joo. Eli tämä perinteinen saavutettavuus, mihin on keskitytty täällä, niin se, että ei synny asiakasmäärää eikä synny ostofrekvenssiä, jos ei pääse eteenpäin niin kuin siitä ja puhumattakaan siitä, että ei pääse maksamaan.
Sitten tämä kaupallinen saavutettavuus, näet samat asiat plus sitten tuo kertaostos siihen niin kuin mukana. Eli sitten kaupallisessa saavutettavuudessa se kommunikaatio on se tärkein. Eli kommunikoidaan, aktivoidaan ja sitten helpotetaan. Ja se helpotus on tavallaan niin kuin se yhteisen tekemisen osa-alue. Eli se syntyy tietyllä lailla, että jos haetaan nyt kilpailuetua myöskin niin kuin tämän direktiivin kautta jo tässä vaiheessa, saati sitten niin kuin jatkossa, niin tämä perinteinen saavutettavuus ja siihen lisättynä tämä kaupallinen saavutettavuus, niin siitä se kilpailuetu syntyy. Ja ne, ketkä nyt niin kuin ekana lähtee sitä tekemään ja osaa kommunikoida sen omalle kohderyhmälle, on niin kuin tosi vahvoja. Tai ilmoittaa, että vaikka se vaaditaan 25, niin 24 meillä nämä asiat on kunnossa. Ja näin. Niin ehkä tämä on nyt sitten sitä vastuutonta käyttäytymistä, mutta AP antoi tähän niin kuin mahdollisuuden, ja koska hän viittasi myös tässä esittelyssä siihen. Meillä on tosiaan 10. kertaa nyt sitten järjestän ton vähittäiskaupan seminaari. Nyt on maaliskuun 15-16 päivä, että sinne sitten vaan. Eli toi Efikodelta toi Marja Van tulee puhumaan näistä saavutettavuusasioista myöskin siellä niin kuin vähittäiskaupan näkökulmasta. Sitten on tarjous itse asiassa. Mä en ole vielä avannut tuota koodia, mutta Saavuta 2022 koodilla, niin erikoishinta 299. Katsotaan kuinka kauan pidetään voimassa, mutta sinne vaan ja näin poispäin. Hyvä, kiitos.